tässä kokeillaan nyt sitä, että pystyvätkö nämä taimenkannat, mitä tuolta Lieksanjoen kutupyynnistä on saatu siitä Lieksankosken voimalan alta ja tuoltakin Pielisjoen Kuurnan voimalan alta, niin pystyvätkö ne kutemaan täällä, missä on vielä olemassa vapaita koskialueita ja periaatteessa ihan sopivia poikasympäristöjäkin. Tänne tuotiin nyt 16 kalaa ja puolet oli sieltä Kuurnasta saatuja kaloja ja puolet tuosta Lieksankoskesta saatuja kaloja tai siitä Lieksankosken alta pyydettyjä kaloja. Niissä oli mukana vain 3 naarasta. Ja aikaisemminhan ne käytettiin nämä kutunaaraat laitoskalastojen perustamiseen, mutta tuo 3 naarasta on aivan liian pieni määrä perinnöllisessä mielessä niin kuin edustamaan populaatiota. Ja sen takia on parempi, että ne tuodaan tänne yrittämään sitä luonnonkutua. Ne voivat valita parinsa partnerinsa omien mieltymystensä mukaan ja se on parempi tapa ylläpitää sitä geneettistä vaihtelua. Me voidaan tulla tänne sähkökalastuslaitteiden kanssa yrittämään pyytää niitä poikasia vaikka ensi kesänä ja seuraavana kesänä. Ja tutkimalla ne poikasen DNA, se voi olla evänäytteestä otetusta pienestä palasta tehdä se nykyisessä DNA-analyysi. Me voidaan päätellä sitten, että kenenkä näiden kutukalojen jälkeläisiä ne ovat ja kuinka suuri geneettinen vaihtelu sitten siinä jälkeläistössä on. Ja niitä luonnonkudusta syntyneitä poikasia voidaan siirtää kasvamaan laitosympäristöön ja tuottaa sitten niistä monimuotoisempaa, geneettisesti monimuotoisempaa jälkeläistöä sitten näiden kantojen tuki-istutuksiin ja myös kalastusta varten. Villien taimenten määrä on hälyttävän pieni. Luonnonvarasta lisääntymistä ei juuri tapahdu. Täällä Ruunaa-alueella täällä olisi hyviä koskialueita ja hyviä potentiaalisia ympäristöjä. Täällä pystyttäisiin todennäköisesti tekemään tämän taimenkannan elvyttämiseksi paljon enemmän kuin mitä on aikaisemmin tehty. Ja periaatteessa tuo istutusmäärä ei ole niistä luonnosta saatavista emoista juurikaan kiinni, koska laitosviljelyllä pystytään vaikka yhden naaraan jälkeläistöstä kasvattamaan tuhansia laitoskaloja. Eli se ei niin kuin määrällisesti rajoita sitä istukastuotantoa, mutta se laatu, se geneettinen laatu on vain muutama yksilön varassa. Ja sen takia pitäisi pystyä ylläpitämään hyvin monimuotoista emokalastoa. Ja se voi perustaa vaan siihen, että luonnontuotantoa elvytetään, koska siellä on semmoisia mekanismeja, jotka ylläpitävät sitä elinkelpoisuuden säilymistä ja elinvoimaisuutta. Ja siellä on tämmöisiä hyvin tärkeitä geneettisen monimuotoisuuteen vaikuttavia mekanismeja, jotka toteutuu silloin, kun ne kalat pääsee itse lisääntymään ja tuottamaan jälkeläisiä luonnonympäristössä. Se on tietysti totta, että valtion talouden nykytilanteessa niin ollaan jakamassa entistä enemmän vaan niukkuutta, että se tarkoittaa sitä, että ei kaikkialla pystytä tekemään täydellä teholla samaan aikaisesti ainakaan niitä tukitoimia, mutta ehdottoman tärkeitä nämä alueet on. Sekä järvilohen että järvitaimenen säilyminen Vuoksen vesistöalueella vaatii sen, että elvytetään niitä kalakantoja, haetaan paikkoja, missä voidaan saada luonnonkutua, luonnontuotantoa aikaa. Ja täällä on tietysti nämä Ruunaan rakentamattoman osan koskialueet on määrällisesti mittaamattoman arvokkaita. Näin laajoja alueita ei ole muualla täällä Vuoksen vesistöalueella olemassakaan. Että sen takia nämä on todella tärkeitä alueita ja nämä pitäisi saada tuottamaan mielellään molempia kaloja, mielellään sitä järvilohta ja järvitaimenta. Tietenkin tässä on vaikeuksia, kun nämä Ruunaan vapaat alueet on täällä 2 voimalan takana, niin silloin se kalojen liike ylös ja alas on järjestettävä jossakin vaiheessa. Toivottavasti siinä vaiheessa viimeistään, kun nähdään, että saadaan nämä alueet tuottamaan riittävän hyvin vaelluspoikasia sekä järvilohen että järvitaimenen poikasia, niin silloin täytyy pystyä varmistamaan se, että ne vaelluksella alavirtaan lähtevät poikaset pystyvät selviytymään järvialueelle noista voimaloiden ohi. Toinen suunta on sitten, kun emokalat nousevat sitten järvialtaalla saavutettuaan sukukypsyyden, ne lähtee nousemaan sinne geeniensä ohjaamina kutupaikkoja etsimään sieltä vastavirran suunnasta, eli ne tulee siihen Lieksanjokeen, mutta siellä on voimalaitos edessä, että täytyisi pystyä sitten järjestämään kalojen kulku niin kuin tänä päivänä. Tämä on yksinkertainen konsti, otetaan kalat kiinni voimalaitoksen alla ja laitetaan ne tuohon kuljetussäiliöön ja tuodaan autokyydillä sitten tänne yläosille. Mutta mikäli se
kalamäärä rupeaa olemaan, sanotaan nyt, riittävän suuri, puhutaan varmaan silloin jo sadoista kaloista, niin silloin varmaan tämmöiset pysyvämmätkin ratkaisut kalojen kulkuteiden varmistamiseksi on paikallaan, ja hahmotelmia on olemassa näiden voimaloiden ohittavien kalateiden rakentamiseksi, että ne tulee minun mielestä siinä vaiheessa vasta eteen, kun meillä on tämä populaatio saatu, molemmat populaatiot oikeastaan, järvilohi ja järvitaimen, niin hyvään kuntoon, että meillä täällä lisääntymisalueella tapahtuu riittävässä määrin lisääntymistä ja emokalamäärät saadaan nousemaan, niin silloin jää siihen viimeiseksi vaiheeksi tavallaan niin kuin varmistaa se kalojen liikkumisen mahdollisuus sitten molempiin suuntiin.